Tässä muutamia vinkkejä kevytperävaunun kuormaamiseen. Ennen perävaunun kuormausta tarkista, että sen vetopää on kunnolla lukittunut vetokoukkuun ja että sen valot ja suuntavilkut toimivat. Kun ryhdyt kuormaamaan perävaunua, huomioi, kuinka paljon tavaraa on kyytiin tulossa ja kuinka isoksi yhteispaino kasvaa. Suurimman sallitun kuorman voit tarkistaa vetoauton rekisteriotteesta vähentämällä jarruttoman perävaunun kytkentämassasta perävaunun omamassan. Peräkärry kuormataan siten, että painopiste säilyy mahdollisimman alhaalla ja keskellä. Painavimmat tavarat laitetaan akselin päälle ja kuorma jaetaan tasaisesti kärryn pohjan koko alalle. Kuorma ei saa ulottua leveyssuunnassa sivulaitojen yli. Lopuksi kuorma sidotaan kiinni kunnon liinoilla. Lasti on kiinnitettävä huolella myös kuomullisessa vaunussa. Lautatavaraa tai muuta pitkää kuormaa kuljetettaessa on huomioitava, ettei lasti saa ylittää vaunun etureunaa 1 metriä enempää. Etuylitys ei saa myöskään haitata yhdistelmän kääntymistä. Takana kuorma saa ylittää perävaunun 1 metrin ja merkittynä 2 metriä. Valoisena aikana merkintään käytetään punaista lippua ja pimeän aikana punaista valaisinta. Tarkista aisapaino. Takapainoisuuden voi testata helposti irroittamalla perävaunun vetokoukusta ja pitämällä aisasta käsin kiinni. Jos aisa nousee ylöspäin ja kärry lähtee kippaamaan taaksepäin, takana on liikaa painoa ja kuorma on lastettava uudelleen. Väärin kuormattu kevyt perävaunu tekee yhdistelmästä hankalan ajettavan ja pienikin liike voi saada kuorman heittelemään ja vetoauton hallinnan katoamaan. Myös sitomaton kuorma voi liikenteen häiriötilanteessa vaikuttaa ratkaisevasti yhdistelmän hallittavuuteen päästessään liikkumaan. Ja lopuksi muistutus. Perävaunun kanssa ajettaessa suurin sallittu nopeus on 100 km/h.